Tiet olivat tiistaina lumisia ja liukkaita Pirkanmaalla. Pöllyävä lumi heikensi näkyvyyttä tieliikenteessä ja päivän aikana tapahtui lukuisia peltikolareita sekä ulosajoja. Onnettomuuksia selvitti runsas määrä pelastusviranomaisia, poliiseja ja hinausauton kuljettajia sekä tien kunnossapidosta vastaavia henkilöitä. Iltaan mennessä pelastuslaitoksella oli ollut 11 liikenneonnettomuuksiin liittyvää tehtävää Pirkanmaalla. Lukijan kuva takahuhdissa tapahtui onnettomuus, jossa oli osallisena linja-auto ja kuorma-auto. Takahuhdissa tapahtui onnettomuus, jossa oli osallisena linja-auto ja kuorma-auto. Poliisin mukaan onnettomuus tapahtui hitaalla nopeudella Takahuhdin tien ja Uudenkylän kadun risteyksessä, kun kuorma-auto ajoi kolmion takaa risteykseen bussin alle. Törmäyksen jälkeen kuorma-auto osui vielä henkilöautoon, kaksi henkilöä loukkaantui onnettomuudessa lievästi. Poliisista vahvistetaan, että lieviä ruhjeita saaneita henkilöitä on kuljetettu lääkärin tarkastukseen. Onnettomuus tapahtui noin kello 13 aikaan tiistaina. Lukijan kuva Hikivuoren kadulla bussi jäi kiinni mäkeen ja vaurioitui peruutettuaan mäkeä alas. Bussit liukastelivat Tampereen Hikivuoren kadulla alkuillasta. Tamperelainen Piitö Salonen kertoo, että yksi bussi jäi ensin kiinni mäkeen ja joutui peruuttamaan alas. Bussin perä vaurioitui peruutuksen yhteydessä, toinen bussi jäi mäkeen Salosen mukaan hetkeksi poikittain. Roska-auto törmäsi tiistaina iltapäivällä Lauri Viita museon seinään Tampereen Pispalassa. Roska-auto oli peruuttanut talon seinään sillä seurauksella, että rakennuksen kivialassa sijaitseva ovi oli painunut sisälle ja viereinen vesikouru vääntynyt. Kiinteistössä asuva Konsta Ruuskanen kertoo Aamulehdelle, että hänen äitinsä oli ollut kotona, kun roska-auto oli peruuttanut talon seinään. Äiti oli ollut sisällä ja kuullut hirveän tömähdyksen, koko talo oli tärähtänyt. Kun hän meni katsomaan, niin roska-auto oli peruuttanut seinästä läpi, Ruuskanen kertoo. Hänen mukaansa auton kuljettaja oli kuvaillut tapahtumaa täydeksi vahingoksi. Kyseessä ei ole ensimmäinen kerta, kun jäteauto kolaroi talon seinään Pispalassa. Viime heinäkuussa roska-auto karkasi kuljettajan hallinnasta ja törmäsi päin omakotitalon seinää. Myös viime helmikuussa jäteauto lähti luisumaan pitkin jyrkkää ja jäistä katua Raholassa, kun kuski oli ulkona autostaan. Auto ehti liukua jäistä alamäkeä 40 metriä, kunnes se osui mäntyyn. Bussit ruuhkassa Tampereen keskusta oli täynnä jonottavia busseja tiistaina iltapäivällä. Liukkaasta kelistä ja ruuhkaajasta johtuen linja-autojen liikkuminen oli hidasta matelemista ja pysähtelyä etenkin Kalevan suuntaan mentäessä. Tampereella paikallisliikenteellä on ollut kovia vaikeuksia pysyä aikataulussa. Katso videolta, millainen jono Hämeenkadun tukki tiistaina iltapäivällä. TKLn liikennejohtaja Ilkka Alamaakala sanoo, että matkustajat ovat ymmärtäneet vaikea tilanteen. Kuljettajat ovat kovan haasteen edessä, se mennään eteenpäin kuin tässä kelissä päästään, kuvaa Alamaakala tilannetta. Kun aikatauluja ei aina ole pystytty noudattamaan, jäi joitain vuoroja välistä pois. Heikentääpitoa Tampereen kaupungin keskustassa on Alamaakalan mukaan ollut sen verran lumipöperöä, että busseja on välillä jäänyt paikalleen, mutta tilanteesta on selvitty ilman hinausautoa. Pysäkeiltä ja risteyksessä liikkeelle lähteminen hankaloituu, Alamaakala sanoo. TKLn busseihin on syksyn aikana asennettu karkeampia renkaita, mutta kun lunta tulee reippaasti, menee renkaan kuvio täyteen lunta ja se heikentää renkaan pitoa. Raitiotieallianssi päivitti Twitteriin 3 aikaan, että Raitiotieallianssi on hiekoittanut iltapäivällä Itsenäisyyden kadulla, jottei kukaan jää mäkeen jumiin. Joukkoliikenne pelaa yhteen jo rakennusvaiheessa, Raitiotieallianssin tiedotteessa sanotaan. Ossi Ahola liukkaasta kelistä ja ruuhkaajasta johtuen linja-autojen liikkuminen oli hidasta matelemista ja pysähtelyä etenkin Kalevan suuntaan mentäessä. Kuva Tampereen keskustasta, junat kulkivat lumisade ei haitannut junaliikennettä. VR:n mukaan esimerkiksi Tampereen ja Helsingin välillä junat pääsääntöisesti kulkivat normaalisti. Noin 10-15 minuutin myöhästymisiä aiheutti Tampereen ja Riihimäen välillä oleva nopeusrajoitus, joka johtuu ratatöistä. Tampere-Pirkkala oli auki normaalisti tiistaina. Aamulla kentältä lähti 2 lentoa. SAS sen sijaan peruutti lentonsa Tukholmasta Pirkkalaan, koska Tukholmassa oli huono sää.
Lennon olisi pitänyt saapua Pirkkalaan kello 12.10. Seuraava SASin lento Tukholmasta pääsi matkaan kohti Pirkkalaa. Kun muualla on haasteita, niin koneet tulevat meille tosi paljon myöhässä ja pääsevät paluumatkalle myöhässä, sanoo Tampere-Pirkkalan lentoaseman päällikkö Mari Nurminen. Lento viivästyi Pirkkalasta piti lähteä Finnairin lennon Helsinkiin kello 14.35, mutta viivästyksen vuosi sen odotettiin saapuvan Pirkkalaan vasta hieman ennen kello 4. Nurminen arvioi, että kone pääsee paluumatkalle Helsinkiin kello 16.20. Kola toteaa, että sään paranemisesta huolimatta kestää aikansa ennen kuin liikenne Helsinki-Vantaalla palautuu normaaliksi. Jos lentoyhtiöt joutuvat peruuttamaan lentojaan, matkustajat saavat lisätietoja omalta lentoyhtiöltään tai matkan järjestäneeltä matkatoimistolta.